Hei vaan ja tervetuloa seuraamaan Kokoelma Cornerin uutta osaa. Minä olen Fluojien ja tällä kertaa Kokoelma Cornerissa on yhden sijasta esiteltävänä kaksi pelisarjaa. Paper Mario ja Mario and Luigi-sarja. Super Mariohan hahmona on venynyt historiansa aikana moneen. Ja sen lisäksi, että karting-autoilu ja tennis ja muukin urheilu sekä minipelikokoelmat onnistuu, niin Mario spin-offeissa on myös kaksi tällaista japanilaisia roolipelielementtejä sisältäviä sarjoja, juurikin Paper Mario ja Mario and Luigi, niin ajattelin sitten molemmat sisällyttää tähän sarjaan. Ja tällaisista roolipelimarioista niin ei tokikaan pysty puhua ottamatta huomioon myös 1996 ilmestynyttä Super Mario RPG:tä, Legend of the Seven Starsia, joka siis Super Nintendolle ilmestyi samana vuonna Nintendo 64 kanssa, eli Super Nintendon olevaisuuden ehtoopuolella. Ja se oli yksi niistä peleistä, jonka Square Softi tehtaili, muun muassa Final Fantasy 6 rinnalla Super Nintendolle sen elinajan loppuvuosina. Ja niin täytyy sanoa, että laatu, samanlaista laatua on kyseessä tämä peli, eli tosissaan Super Mario seikkailee kumppaneineen japsirope-elementtejä sisältävässä maailmassa, jossa tekstikomennoissa käydään taistelut ja pahaa Smithyä vastaan sitten jopa Bowserin kanssa liittoudutaan ja muita ikimuistoisia hahmoja myöskin siellä mukana pyörii. Ja siis Jenkkilän ihmeeksi jäi tämä peli, ei koskaan Eurooppaan saapunut. Virallisesti ensimmäistä kertaa eurooppalaiset ovat päässeet Super Mario RPG:tä pelaamaan ihan tässä männä vuosina, kun Super Nintendon Classic Mini-versio sitten rantautui tänne. Ja peli sisältää hieman samantyyppistä ACM-grafiikkaa kuin esimerkiksi Donkey Kong Countryt, jotka niin kuin tavallaan Super Nintendosta sai paljon hienompaa kuvaa esille kuin mitä muuten ehkä olisikaan. Ja niin kuin sanottu, niin kun on RPG:stä kyse, niin tokihan tarina on älyttömän tärkeässä osassa. Ja täällä niin kuin story begins sanotaan, niin siellä prinsessa aluksi kidnapataan, mutta kuten näissä Paper Marioissa ja Mario and Luigi-sarjassakin on totuttu, niin kaikki ei aina mene ihan sellaiseen tavalliseen tasoloikka-malliin, vaan sinne on kaikenlaisia mausteita lisätty. Näissä taisteluissa myös otettiin pikkusen mariomaisia vapauksia. Siellä pystyy esimerkiksi Mario tekemään tuommoisia hyppyjä vihollisten päällä. Jos ajoitat oikein ne hypyt, niin voit tehdä älyttömästi lämää sillä, että hypit monta monituista kertaa, kun ajoitus vaan on kunnossa. Siellä status-aimentteja myöskin. Mutta tämä oikeastaan voi sanoa, että Super Mario RPGin tätä niin perintöä ei voi tarpeeksi korostaa, koska ilman sitä todennäköisesti ei olisi edes Paper Mario-sarjaa. Joten todellakin, vaikka kallis tänä päivänä on, niin olen onnellinen siitä, että olen sen kokoelmaani saanut. Molemmin puolin vuotta 2000-2001 ilmestyi maailmanlaajuisesti ensimmäinen Paper Mario-peli Nintendo 64:lle. Ja kuten pelihistoria, videopelihistoria on osoittanut, niin tässä kohtaa, kun Nintendo valitti uuden konsolinsa peliformaatiksi tuon kasettipohjaisuuden, niin Squaresofti siirtyi sitten tuonne pleikkarin leiriin, koska juurikin Final Fantasy 7 ja muut kunnianhimoiset projektit vaativat sen verran paljon tallennustilaa, niin kasetti jäi pieneksi, kun sitten CD-aikaan siirryttiin, ja sieltä tuli ihan triplalevyjä ja neljälle levylle sitten pakattuja pelejä. Mutta
vaikka Squaresoft siirtyykin eteenpäin ja hänen toimestaan ei enää Super Mario RPGtä saatu, niin Super Mario RPG 2 ruvettiin suunnittelemaan tuonne Nintendo 64 Double Discsille DD-asemalle, joka sitten lopulta floppasi. Siitä ei tullut mitään, mutta tämä peli syntyi sitten lopulta uudestaan Paper Mariona. Ja mukana sitten kehittämässä on ollut toi Intelligent Systems, joka muun muassa Fire Emblem-sarjasta on tunnettu, ja sen jälkeen sitten on tätä sarjaa luotsannut siihen, missä se tänä päivänä sitten on. Oma tämä Eurooppa-versioni niin pikkusen on reissussa rähjääntynyt, siinä hintalappua on revitty huolettomasti irti, ja mutta muuten tosi hyvässä kunnossa oleva peli, ja tosissaan tässä tämmöisiä Star Spirittejä kerätään, kun Bowser on saanut tämmöisen taikasauvan käsiinsä, ja näin ollen sitten tehnyt itsestänsä voittamattoman, ja siinähän on sitten tietenkin lähtenyt prinsessa sieppaukseen ja mitä kaikkea. On säilytetty roolipelielementtejä, muun muassa juuri vuoropohjainen taistelu ja sitten erilaiset joukkueiden muodostamiset ja partnerit ja mitä kaikkea hienoa. Ja tämä pelihän siis on aivan todella arvostettu Nintendo-piireissä. Että vaikka siinä tämmönenkin ensimmäinen periaatteessa sitten kun Squaresoftihan nyt on tietysti japsiropeen mestari, on tehnyt Final Fantasy-sarja ja muuta, niin sitten Nintendon tämmönen second party-yhtiö sitten niin sai tehtyä varsin muikean seikkailun, ja loppu onkin sitten historiaa. Aika hyvissä hinnoissa taitaa nykypäivänä alkuperäinen Nintendo 64 Paper Mario olla. Hyvällä hinnalla löydätte, jos alle 100 €. Heltiää. 2003 vuonna japsirope-elementtejä sisältävät Mario-pelit saivat ihan uuden sarjan. Nimittäin Mario and Luigi-sarja alkoi Game Boy Advancella Superstar Saagalla, jossa siis tosissaan, kun yleensä Mario on se päähenkilö ja Luigi on oikeastaan vain toi kakkospelaajan ohjattava hahmo, niin tässä tosissaan Marion veljekset sitten lähtevät, jos ei nyt aivan tasavertaisina, niin ainakin ovat koko ajan molemmat toiminnassa mukana. Ja tosissaan tässä, vaikka on tämmöisiä perinteisiä japsirope-elementtejä justiin tämmöisen niin kuin vuoropohjaisen taistelun toimesta, niin tässä on myös tämmöistä niin kuin ongelmanratkaisua ja nimenomaan niin kuin ajoitusta tuossa taistelussa sitten mukana, että oikea-aikaisia painalluksia sitten tekemällä niin saadaan lisää lämää ja muuta tämmöistä. Hieman vähän niin kuin Super Mario RPGissä ja Paper Mariossa myöskin tehdään. Ja Mario ja Luigi Superstar Saagan tarinahan on tosiaan se, että parivaljakko lähtee pelastamaan prinsessa Peachin ääntä, joka on varastettu sitten ilkeiden vihollisten Bean kuningaskunnan asukkaan toimesta. Ja tosissaan täytyy sanoa, että on oikein tyytyväinen siitä, että tämä oma Mario ja Luigi peli, niin tämä on kyllä ihan täysin minttikunnossa suorastaan tämä paketti, niin kuin melkein saa haavan noista paketin reunoista, ja sieltä löytyy jos minkälaista lippulappusta lisäksi. Ja siis Mario ja Luigi Superstar Saga niin on kyllä monissa medioissa niin on jopa Game Boy Advancen yhdeksi parhaaksi peliksi, ainakin top 10 menee heittämällä näistä Game Boy Advancen peleistä. Ja kuten Paper Mariossa, myös Mario ja Luigi-sarjassa kaiken kaikkiaan, niin todella paljon otetaan irti tästä Mario-loresta ja hassutellaan sitten tämmöisillä pelaajan odotuksilla. Että siellä saattaa olla sillä lailla, että joukkueeseen hyppää sitten semmosia tyyppejä, jotka on tavallisesti vihollisia ja niin edespäin. Ja muutenkin otetaan, niin kun annetaan enemmän tällaista niin kun luonnetta sitten
sitten tuota niin, niin Marion veljeksille ja tuota niin, niin muillekin hahmoille sitten. Mutta kyllä, erittäin hyvä päänavaus sarjan tiimoilta ja lisää on luvassa. Vuonna 2004 ilmestyi GameCubelle Paper Mario-peli, johon kaikkia Paper Mario-pelejä sen jälkeen on verrattu. Eli tosissaan Paper Mario The Thousand Year Door, joka siis tosissaan sanalla sanoen joidenkin mielestä on jopa yksi parhaita pelejä ikinä, ei pelkästään Nintendon tai yleensä Mario-pelien keskuudessa, vaan tosissaan pitää sisällään yhden parhaista pelikokemuksista koskaan. Ja kyllä siinä on vinha perä taustalla, eli tosiaan prinsessa Peach on jälleen hävinnyt ja häntä lähdetään sitten etsimään ja selvittämään tämmöisen 1000-vuotisen oven salaisuutta. Ja tässä ei vielä olla lähdetty niin kauaksi siitä Super Mario RPGin perinnöstä, vaan siinä toden totta sitten käytetään samanlaista vuoropohjaista taistelumekaniikkaa ja muuta tämmöistä, niin sarjassa on totuttu. Ja itse asiassa juuri vähän aikaa sitten luin justiin jutun tästä, että kuinka tässä Thousand Year Doorissa käytetään näitä Mario-hahmoja suorastaan ennen näkemättömän värikkäällä tavalla. Eli siellä saattaa olla justiin parrakkaita goombia ja muutenkin otetaan näistä hahmoista niin kuin tällaisia uusia ulottuvuuksia esille, joita sitten myöhemmin onko jopa niin, että on kielletty Intelligent Systemsia käyttämästä, että niiden pitää niiden Mario-hahmojen pysyä siinä lestissään ja näyttää tietyiltä. Niin tällä lailla hommasta on pikkusen viety tämmöistä uutuuden viehätystä ja muutenkin tämmöistä taiteilijan vapautta, etten sanoisi. Mutta tosissaan yksi suurista saavutuksista Paper Marion historiassa. Ja joidenkin mielestä tämän jälkeen sitten ollaan pelisarjassa menty valitettavasti alamäkeä. Itse en ihan täysin allekirjoittaisi asiaa, mutta siis Thousand Year Doorin tätä perintöä, niin sitä ei voi koskaan tarpeeksi korostaa. Sen verran on loistava teos kyseessä. 2005 Mario and Luigi-sarja sai uuden osan Partners in Time Nintendo DS:lle. Ja toisin kuin monet muut Nintendo DS:lle tulleet pelit, niin Mario ja Luigi niin ei niinkään käyttänyt tuota kosketusnäyttöä kosketuskontrolleihin, vaan tätä tuplaruutua käytettiin enemmänkin sitten tuomaan tämmönen laajempi visio, kun tosissaan Marion veljekset sitten sinkoutuvat professori E. Gaddin luoman aikakoneen kautta sitten menneisyyteen ja yhdistävät voimansa sitten vauvaikäisten itsensä ja Baby Peachin ja Baby Bowserin kanssa sitten taistellakseen pahoja shroopseja vastaan, jotka sitten yrittävät sienivaltakuntaa valloittaa. Ja siis se on hauska juttu, että kun tosissaan tuossa Yoshi's Island-sarjassa niin ollaan jo nähty Baby Marioa ja Baby Luigia sitten myöskin toiminnassa, niin nyt sitten saadaan sitten ihan aikuisveljekset saadaan sitten myöskin näkemään vauva itsensä. Noi vauva Mario ja Luigi, niin he ovat tunnetusti esimerkiksi osa Mario Kart-sarjaa nykyään, että siellä pystyy näillä vauvoilla myöskin kruisailla siellä. Mutta tosissaan tässä samalla lailla kuin tuossa Superstar-saagassa, nämä vuoropohjaiset taistelut, niin siellä sitten käytetään ajoitusta hyväksi ja painetaan oikeaan aikaan A- ja B-nappia, molemmat niistä on sitten Mariolle ja Luigille, ja sitten on vielä eriksensä vauva Mariolle ja Luigille on omat nappulansa. Ja tästä saadaan sitten irti jos jonkinlaista hupaa, että
tämäkin peli taattua Nintendo-laatua alusta loppuun. Oikein mukavaa menoa. 2007 vuonna Nintendo Wii sai seuraavan Paper Mario-pelin. Kyseessä oli Super Paper Mario, jossa siis tosissaan, on joitakin sarjan faneja uskominen, niin alettiin mennä tosiaan tässä sarjassa alamäkeä. Super Paper Mariolle on kuitenkin puolustajansa, jotka esimerkiksi netin maailmassa sitten puolustavat tätä peliä viimeiseen asti, erityisesti tarinan osalta. Tarinan osalta, jossa siis tosissaan sienivaltakunnassa koittaa uudenlaiset ajat, kun lähdetään Marion uusi ystävä Tippi lähtee taistelemaan uutta uhkaa vastaan sitten sillä lailla, että pystyy pelaaja flippaamaan tämän maailman ensin tästä 2D-maailmasta 3D:hen, eli jos jäät jumiin, niin flippaa kenttä ja kulje sitten esteen ohitse tai löydä joku uusi reitti. Mielestäni todella hyvin toimii tämä mekaniikka, joskin ehkä sanotaanko näin, että kuvasto ei ehkä ole niin ajatonta, mitä esimerkiksi Thousand Year Doorissa ehkä oli mielestäni. Ja tosissaan tämä täällä jälleen kerran joukkueeseen saadaan jos jonkinlaista kaveria sitten. Kreivi Plekki täällä häärii pää vastustajana ja sen jälkeen hänellä nämä kätyrit sitten erittäin ikimuistoisia ovat. Tämän flippauskontrollin lisäksi niin Mario saa tässä siis varmaan kymmenkunta tämmösiä geometrisiä apukavereita, joilla sitten saadaan erilaisia kykyjä. Esimerkiksi voidaan heitellä tavaroita ja muuta tämmöistä sitten, niin sillä lailla saadaan tätä peliä monipuolistettua. Ja sanoisin kyllä itse niin kuin oman pelaamisen perusteella sen, että tätä ehkä niin kuin turhaan parjataan tätä peliä siinä mielessä, että kun ei ehkä saatukaan ihan semmoista, mitä Thousand Year Doorin perusteella odotettiin, niin sen takia tätä peliä sitten lytättiin, vaikka kyseessä on tosiaan, jos sitä ajattelee ihan tämmöisenä niin kuin omana itsenänsä ja oman identiteetin omaavana, niin kyseessä on kyllä todella hyvin tehty ja viihdyttävä peli, jos kohta niitä roolipelielementtejä tässä karsittiin, eli tosissaan on kokonaan sitten jäänyt tämä vuoropohjainen taistelu pois, ja sen tilalla on sitten tämmöistä perinteistä toimintatasohyppelytaistelua. Mutta hyvä peli joka tapauksessa, ja tämän jälkeen voidaan olla sitten ehkä enemmän sitä mieltä, että menikö tämä sarja sitten parempaan vai huonompaan suuntaan. 2009 vuonna jälleen kerran Nintendo DS:llä ilmestyi Mario & Luigi-sarjan uusi peli Bowser's Inside Story, joka on kyllä tämän sarjan sisällä yleisesti pidetty yhtenä parhaista ihan jo tämän niin kuin vinkeän peli-idean takia. Eli siis kyseessä on tämmöinen seikkailu, jossa Mario ja Luigi ja prinsessa ja kumppanit sienivaltakunnasta joutuvat erinäisten tapausten johdosta Bowserin vatsaan, tai siis Bowserin sisälle, ja tämän johdosta sitten seikkailevat siellä suoliston ja verisuonien ja hermojen seassa. Ja sitten samaan aikaan sitten Bowserilla on vähän niin kuin oma seikkailunsa sitten, eli tässä päästään pelaamaan sitten kummillakin hyviksillä ja pahiksilla jälleen kerran yhteistä vihollista vastaan. Ja tosissaan niin kuin tuossa näkyykin tommonen, että saa vaihdella näiden kahden sankarin ja antisankarin väliä. Ja näin sitten yhdistetään ja lisätään pikkusen mausteita tähän totuttuun hienoon Mario ja Luigi-sarjan kaavaan. Ja kuten näkyy, niin meillä on tässä oikein semmonen onkohan skandijulkaisu jopa, eli tosissaan on jopa Suomi-ohjeet tässä mukana.
Ja Bowser's Inside Story niin oli sen verran tosissaan hyvä peli, että siinä siitä saatiin myös sitten lopulta remake 3DS:lle. Mutta siitä sitten lisää tuonnempana. Molempien sarjojen pidettyä kolmisen vuotta taukoa 2012 vuonna ilmestyi Paper Mario-sarjan ensimmäinen kannettavalle konsolille ilmestynyt peli. Paper Mario Sticker Star, joka ei niinkään enää siinä mietitty pelimediassa sitä, että alkoiko tästä Paper Mario-sarjan alamäki, vaan se sai suorastaan murskaavat arviot pelimediassa juurikin siitä syystä, että sen katsottiin hylkäävän kaikki Japsirope-juurensa ja sitten ottavan uusia vapauksia. Tosissaan taistelut käydään vieläkin vuoropohjaisesti, mutta siihen käytetään tämmöisiä tarroja, jotka sitten käytön jälkeen sitten aina ovat sitten käytettyjä, että niitä ei saa enää takaisin. Ja sitten tässä sen lisäksi revitään maastosta tarroja ja liimataan uuteen paikkaan. Ja tällaisia arkipäivän esineitä, kuten tuulettimia, saksia ja kelloja ja tynnyreitä ja imureita ja ties sun mitä, niin muutetaan kanssa tarroiksi. Ja niitä sitten pitää käyttää tietyissä kohtaa peliä, että sä pystyt etenemään. Muun muassa bossitaistelut ovat juurikin tämmöisiä, jossa tämä thing-mekaniikka tulee käyttöön. Ja valitettavasti kyllä itsekin joudun sanomaan, että joudun pikkusen pinnaa kiristelemään ja venyttelemään, että tässä pelissä niin kun jaksoin eteenpäin sitten painaa, koska yritys ja erehdys on todella suuressa roolissa tässä pelissä, että vaikka niin kuin kaiken kaikkiaan tuotantoarvot on kohdallaan ja pelaaminen on mukavaa, mutta sitten juurikin nämä tällaiset arvailuihin liittyvät jutut. Ja jos et sä ole löytänyt jotakin tiettyä avainesinettä tässä pelissä, niin hyvinkin piilotettuja niitä on, niin sä et pääse eteenpäin. Että kaksi ensimmäistä maailmaa oli semmoista vielä suhteellisen köykäistä menoa, mutta sitten sen jälkeen toi Thing-mekaniikka valitettavasti hommaa nihkeistää. Että pienillä muutoksilla tämä olisi voinut olla todella kova sana. Luigin vuonna 2013 ilmestyi Mario & Luigi-sarjan uusi osa 3DS:lle. Mario & Luigi Dream Team Brothers. Jenkkilässä taisi olla pelkkä Mario & Luigi Dream Team, jossa tosissaan Luigi saa isomman roolin. Siinä missä Bowser's Inside Storyssa oltiin Bowserin sisällä ja aina välillä sitten liikutettiin Bowseria ja välillä niitä hänen sisäänsä joutuneita tyyppejä, niin tässä on vähän sitten samantyyppinen mekaniikka Luigin kanssa, eli tässä seikkaillaan tuolla Luigin unimaailmassa. Tuommoisessa niin kuin vapaasti 3D-ympäristössä liikuttava reaalimaailman ja sitten 2D-unimaailman välillä hypitään. Ja sitten tosiaan Luigia manipuloimalla tässä näin, niin saadaan sitten aikaan asioita sitten tuolla kentissä. Ja hyvinkin samantyyppistä meininkiä, tosin 3DS-efektillä varustettuna kuin aikaisemmissakin Mario & Luigi-peleissä, kun tosissaan tämä ensimmäinen Nintendo 3DS:lle tullut sarjan peli kyseessä. 2015 vuonna, kun noi Paper Mario ja Mario ja Luigi pelit niin olivat suurin piirtein vuorotellen ilmestyneet, niin tosissaan Mario ja Luigi saikin toisen osan ennen seuraavaa Paper Marioa. Eli tosissaan Mario and Luigi Paper Jam Bros. Eli periaatteessa tämä on tämmönen ja onkin crossoveri kahden
näiden kahden japsiropelluksiin nojaavan Mario-teemaisen pelin välillä. Eli Paper Mario tosiaan hyppää tänne Marioen Luigin maailmaan sieltä omasta paperimaailmastaan, ja täällä tosiaan sitten häärii mukana muutkin sieltä paperimaailmasta tutut hahmot, kuten esimerkiksi paperiprinsessa ja paperibowser ja niin edespäin. Että tässä saadaan irti monenlaisia asioita juurikin tuosta Paper Marion paperisaatiosta, ja hänestä tulee kaiken maailman lennokkeja ja muita juttuja, että Battle Cardsit tuolla myöskin sitten tekee ja Amiibo-mahdollisuus niin tekee ensi esiintymisensä tässä pelissä. Ja tässä vaiheessa täytyy sanoa, että tämähän on siis viimeinen tämmönen aidosti uusi Mario & Luigi-peli tätä kuvatessa, että pikkusen on tihkunut pelimediaan huhuja siitä, että Mario ja Luigi-sarja tekisi paluun vielä ihka uudella pelillä, mutta toistaiseksi vielä ei sitä ole kuulunut tähän mennessä. 2015 vuonna alkoi realisoitumaan, että Nintendon Wii U-konsoli ei suinkaan olisi menestys, vaan voitaisiin puhua jopa flopista. Ja itse asiassa Nintendo Switch seuraavana vuonna jo sitten syrjäyttikin tämän konsolin, mutta sitä ennen saatiin Paper Mario Color Splash, joka Thousand Year Door fanien keskuudessa suureksi harmiksi jatkoi Sticker Star-pelin linjalla. Eli siinä vaiheessa, kun Sticker Starissa taisteltiin niillä tarroilla, niin tässä Color Splashissa sitten käytetään tämmöisiä erityisiä pelikortteja, joilla sitten taistelussa valitaan kortti, maalataan se, heitetään peliin ja sen jälkeen sitten kortti katoaa jälkeä jättämättä, ja niitä sitten kerätään erilaisia. Ja nuo Thing-mekaniikka, kuten tuolla näkyy, tuolla on pesukoneita ja tuulettimia ja muita tämmöisiä, niin tekee paluun tässä pelissä, jossa siis on tarkoitus maalata tämmöisiä kohtia sieltä maailmasta, kun noi Shy Guys ja muut Bowserin kätyrit niin on imeskellyt sieltä maailmasta sitä maalia ja niin edespäin. Ja täytyy sanoa, itselläni oli hyvin ristiriitaiset ajatukset tästä pelistä, kun olin tämän pelannut, koska siis tässä niinku käsikirjoitus on kato, siellä oli Mario Party 10. No ei se mitään. Käsikirjoitus oli kyllä 5/5 välillä tässä pelissä. Niin harmitti se, että kun siellä oli sitten niitä nihkeitä kohtia, oli sitten valitettavasti vähintään yhtä suuri määrä kuin mitä oli niitä hyviä kohtia. Että tässä oli niin kuin parannusta Sticker Stariin, mutta ei sitten kumminkaan niin kuin, sanotaisiko, että 7/10 peli oli itselleni, niin, mutta ne parhaat kohdat, niin ne oli oikeasti niin kuin ihan 5/5, että todella niin kuin sillä lailla epätasainen peli. Mutta tosissaan semmoinen niin kuin varovainen suositus tällekin pelille. Ja soisin sen ehkä nähtävän jossakin vaiheessa myös Nintendo Switchille. 2017 vuonna Nintendo Switch näki päivän valon. Ja näin ollen sitten Nintendo 3DS vanha sotaratsu alkoi haipumaan pikkuhiljaa. Vaikka Nintendo kovasti vakuutteli, että käsikonsoli saisi supporttia vielä pitkälle Switchin syvyyteen, mutta kyllä siinä niin valitettavasti kävi, että pikkuhiljaa rupesi pelijulkaisut sitten hupenemaan ja niin edespäin, mutta Nintendo näki semmoisen pienen markkinaraon sitten tämmöisissä uusintajulkaisuissa, ja ensimmäinen siellä oli sitten Mario & Luigi Superstar Saga plus Bowser's Minions, eli tämmönen remasteri sitten tuosta rakastetusta Game Boy Advance-pelistä. Ja tosissaan 3D-ominaisuuksilla ja muilla tämmöisillä niin kuin virtaviivaistuksilla oli tämä peli. Ja lisäksi tuolla tommonen Minion Quest tosiaikastrategiaa sisältävä lisäseikkailu.
Ja sen lisäksi sitten 2 vuotta sen jälkeen, kun rupesi ihan oikeasti 2019 tosiaan vetelemään viimeisiä 3DS, niin sitten saatiin vielä Mario and Luigi Bowser's Inside Story ja sinne sitten Bowser Juniorin matka myöskin sitten vähän samantyyppistä tosiaikastrategiaa kuin mitä oli tuossa sitten tuossa Superstar-saagassa. Ja oikeastaan voi sanoa, että tämä on ollut tämmöinen niin kuin joutsenlaulu 3DS:lle yhdenlainen sitten tämä tavallaan surullista, että vanhoilla menestyksillä ratsastettiin sitten loppuun, mutta toisaalta 2 hyvää peliä, niin mikä ettei. Ja itsekin mielenkiinnolla odotan sitä, että pääsen näiden pariin sitten palaamaan, kuten näkyy tuosta Nintendo Sineteistä, niin näihin ei ole vielä kajottu ollenkaan. Koronan vuonna 2020 saatiin Nintendon siinä vaiheessa ainoalle konsolille, Nintendo Switchille, saatiin Paper Mario Origami King. Ja pelikansa tämmöisin kauhun sekaisin tuntein odotti, että minkälaista paperimarioa tällä kertaa on tiedossa. Jatketaanko Sticker Starin ja Color Splashin linjalla vai palataanko kenties jopa Thousand Year Doorin pelimekaniikkaan? No, sehän nyt oli varmasti aivan selvää, että paluuta sinne Japsirope-historiaan ei enää ole, mutta mielestäni Origami King vältti 2 aikaisemman Paper Marion sudenkuopat ja virtaviivaisti taistelujärjestelmää ja sitten nosti jälleen kerran käsikirjoituksen tasoa, kun tosiaan Origami Kuningas Oli pistää taittelee näistä paperikansalaisista sitten tuommoisia vähän sieluttomia origami-sotilaita ja näin sitten konfettia heittelevä Mario sitten lähtee pelastushommiin niin kuin tavallista. Mutta siis osa pelimediasta on antanut tällekin, niin kuin tuntuu vähän niin kuin vanhasta tottumuksesta pitää haukkua vähän Paper Mario-pelejä. Että olikohan niin, että Pelaajalehtikin antoi tälle 6/10 tai jotain tämmöistä, mutta itse sanoisin, että tämä on niin kuin ainakin semmoisen 9-arvoinen peli, että todella mukavaa seikkailua ja varsinkin ehkä se, että kun tätä arvostelee ehkä tämmöisenä niin kuin itsenäisenä teoksena, että ei niinkään muistellen kaiholla jotakin Paper Marion kunnianpäiviä, vaan niin kuin ottaa sen semmoisena kuin se on, niin mielestäni justiin käsikirjoituksen taso ja nämä ohivat ideat ja muut tämmöiset asiat tässä pelissä kyllä niin kuin antoi rahalle vastinetta ja siis pelaisin mieluusti uudestaankin. Paljon semmoista kivaa Nintendo-meemuilua ja nyökkäyksiä myös muille kuin Mario-sarjalle. Ja sanoisin, että tässä vaiheessa niin kun ollaan vähän niin kun palautettu Paper Marion kunnia. Ja tosiaan kun on tihkunut niitä huhuja myös siitä Mario ja Luigi-sarjan uudesta osasta mahdollisesti Nintendo Switchille jossakin vaiheessa, niin myös näillä Marion Japsi-ropellus spin-offeilla niin on varmasti tulevaisuutta vielä. Saamme uusia osia tässä vuosien mittaan ja itse olen sitä mieltä, että se on vain hyvä asia. Antaa tulla vaan, jos tämä laatu pysyy näin hyvänä. Ja sekin että toisaalta sanoi sitten muut mitä tahansa, niin itse olen siitä tyytyväinen, että ei ihan silkkaa samanlaisia pelejä jatkuvasti tulee, että kokeillaan myös jotakin uutta välillä. Mutta tosissaan tähän päättyy tämänkertainen kokoelmakorneri-sarja. Seuraavalla kerralla sitten taas uusi pelisarja valkataan täältä kokoelmasta. Toivottavasti viihdyitte. Me näemme seuraavalla kerralla taas. Se on moi!